Tasainen rauhan hengitys, ei ääntä. Oikein hyvä. Tää on tosi hyvä. Hengität vaan. Tasainen hengitys, rauhallinen hengitys. Todella hyvä. Hyvä. Tän enempää ei tule tuntumaan. Tää menee oikein kivasti. Hengittelet vaan tasaisesti. Suun kautta. Juuri. Oikein hyvä. Ei mitään ääntä. Oikein hyvä. Meni oikein mukavasti. Hengität vaan rauhassa. Ei ääntä. Oikein hyvä. Loistavaa. No niin, ja sitten no ja sitten saat nielasta kerran. Joo, hyvä. Nyt saat nielasta kerran. Nyt saat nielasta. Äläkä pelästy, jos on pikkusen verta siinä, kun hän ykkäsi. Se on ihan normaali. Haluatko sylkästä siihen? Voit sylkästä siihen. Toimenpide on tehty. Okei. Joo. Kertoo meille, että toimenpide on tehty. Ja nyt me tarkoitamme. Ja hengitys ihan tasainen hengitys. Ei nyt. Eli nyt meillä on tämmönen puhdistus nyt meneillään. Siis puhdistus sillä tavalla. Onko äänihuita, ei kannata rassata kauhean paljon. Hyvä. Okei. Hyvä. Eli nyt sä voit tulla katsomaan, miltä se näyttää.